Tämä on Odottakaa sulkematta puhelinta ja mun nimeni on Lukas Brenner. Tällä kertaa on tämmöinen kysymys. Saako kristitty käyttää alkoholia? Lähdetään Raamatusta. Kun Raamattu puhuu alkoholista, niin se useimmiten puhuu viinistä. Ja viinistä Raamattu ei puhu mitenkään negatiiviseen sävyyn, vaan hyvin positiivisesti. Se on osa luomakunnan hyvyyttä, Jumalan hyvää lahjaa. Jesajan kirjassa on kuvaus Jumalan järjestämistä juhlista luvussa 2.5. Tällä vuorella Herra Sebaot valmistaa pidot kaikille kansoille, herkkuruokien aterian, valioviinien juhlan, ydinrasvalla maustettuja herkkuja, kypsiä, kirkkaaksi säästettyjä viinejä. Saako veden kielelle? Raamattu siis puhuu positiiviseen sävyyn viinistä. Mutta kun kristitty miettii, että voiko käyttää alkoholia, niin tämä yksin ei riitä. Raamattu puhuu myös juopumisesta. Ja siinä linja on selkeä. Se ei ole hyvä asia, se on väärin, siitä ei seuraa hyvää. Paavali summaa asian niin, että älkää juopuko viinistä, sillä siitä seuraa rietas meno. Eli humala ja humalahakuisuus ja juopuminen, sitä vältä. Se on Raamatun mukaan väärin. Jos sitten miettii vaikka 10 käskyä, niin kyllä vaikuttaa siltä, että ihan jokaisen käskyn rikkominen on helpompaa. Kynnys madaltuu, jos on humalassa. No sitten pari muutakin näkökulmaa. Eka oli tämä juopuminen. Toinen on nousee korinttilaiskirjeestä. Paavali puhuu siinä vähän ehkä sillai korinttilaisia lainaten, että te sanotte, että kaikki on luvallista, mutta kaikki ei ole hyödyksi. Kaikki on luvallista, mutta en saa minkään antaa hallita itseäni. Tämä hallinta on toinen asia. Monessa tapauksessa näyttää siltä, että alkoholin käyttäminen muuttuu helposti liialliseksi. Se tapahtuu toisilla hyvin salakavallasti ja nopeasti. Jos tiedät, että sun kohdalla näin on, niin älä leiki tulella. Niin kuin tulesta sanotaan, että tuli on hyvä renki, mutta huono isäntä, niin alkoholi, se voi olla hyvä pienissä määrin, mutta todella huono isäntä. Älä leiki tulella. Kolmas juttu, muiden huomioiminen. Paavali puhuu siinä korinttilaiskirjassa epäjumalille uhratusta lihasta, mutta sitä voi soveltaa myös sitten viiniin. Ota huomioon se, joka on heikommassa asemassa. Jos heikko veljesi näkee sinut, jolla on tietoa aterialla epäjumalan temppelissä, eikö hänen omatuntonsa saa tästä tukea siihen, että hänkin voisi syödä uhriliaa? Näin sinun tietosi vie tuhoon tuon heikon oman veljesi, jonka vuoksi Kristus on kuollut. Näin ollen, jos ruoka viettelee veljeni syntin, en ikinä enää syö lihaa, jotta en viettelisi veljeni. Mutta saman voi ottaa myös tähän alkoholiin. Eli jos tiedät, että viini viettelee toisen liialliseen käyttöön tai muu alkoholi, niin älä käytä hänen seurassa. Jos vaikka oot aterialla semmoisen kanssa, jonka tiedät, että on alkoholisti, mutta nyt vaikka sitten pystyn olemaan kuivilla jonkin aikaa, niin väärin on siinä alkaa nautiskelemaan ja avaamaan pulle tai että tuoksuupa hyvältä ja otetaanpa tästä näin. Se voi houkutella toisen siihen ansaan, missä hän on pitkään ollut ja vaivoin päässyt ylös. Eli ota huomioon tilanne ja muut. No entä sitten seurakunnassa? Täällä Kymenlaaksossakin on saunailtoja Hietojenrannassa. Onko siellä alkoholia tarjolla? Siellä ei ole. Ja se on hyvä niin. Vaikka saunaolut monelle maistuu ja hyvä niin, myös saunailloissa varmasti käyville maistuu olut muuten, mutta saunailloissa, joka on seurakunnan yhteydessä, niin ei ole hyvä ottaa sitä. Sen takia, että seurakunnan tilaisuuksien on hyvä olla avoinna kaikille ja helppo osallistua niillekin, joille alkoholi on ongelma. Eli seurakunnan yhteydessä on ihan hyvä, että on nollalinja, ei alkoholia.
Lasten ja nuoren kohdalla tilanne on hyvin selkeä. Lainsäädäntö kieltää alkoholin alle 18-vuotiailta ja näin on tietysti myös seurakunnan opetuksessa. Ei alkoholi ole hyväksi lapselle eikä nuorelle. Summa summarum, kristitty voi hyvillä mielin nauttia Jumalan lahjoista, mutta juopuminen ei ole hyvä. Älä anna minkään hallita itseäsi, älä myöskään alkoholia. Ota tilanne ja muut huomioon. Oikein mukavaa ja siunattua viikon jatkoa sulle. Moi moi!